Noin, sitten lähdetään taas. Markus tässä taas morjesta. Vesakin tuolla on. Edelleen ollaan Japanissa. Lähtee 8. pyöräilypäivä. Ollaan Kurashikissä, eli Kurahiessä, Kurashiki ja Ako on nyt sitten tämän päivän kohde. Meillä on matkaa sinne joku 80 risat. Ja eli ollaan lähdössä tämmöillä kello, se on 8.32. Eli puolta tuntia aikaisemmin suunniteltiin lähtevämme ja näinhän me myös tehdään. 7-Elevenissä ei ollut urheilujuomia? Ei. Aika hyvä, kun olet powerbankin päälle, niin lisälaitetta ei voida käyttää. Tämä lisälaite käyttää liikaa virtaa. Menikö sulla väärään reikään, että voiko se antaa? Luulisin, että menevän vain yhteen sun. Se imee tyhjäksi sinun kännykkää. Täällä vilkkuu kuitenkin tämä Niin se näyttää, että se lataa sitä. Se ottaa nyt jostakin syystä väärinpäin. Onko sulla USB-lähtöistä C-piuhaa? On. Ja USB-lähtöistä C-piuhaa? Niin. On, tietenkin mulla on. Mitä mulla ei olisi? Se runsas piuhavarasto on kyllä pantu merkille tässä aikojen saatossa. Mutta mä olen eilenkin käyttänyt lähestulkoon jokaista paitsi HDMI, mitä en ole käyttänyt. Se olisi siinä. Mutta eikö se ole HDMI? Joo. Katsotaan sitten. Siinä on, näin lyhyempi. Joo, se riittää vallan hyvin. En valitettavasti ymmärrä. No et varmasti. Se johtuu siitä, että se näyttää tyhmä. Jotta pääsponsori Sisuakaan ei unohdettaisi, niin Sisun pipo suojelee kameraa laukussa. Joo. Tässä oli Sisun Joo, sen verran lämmin on ollut, että ei tarvinnut pipoa paljon käyttää silloin. Sadepäivänä vähän hetkellisesti tartti, mutta muuten jäänyt aika vähälle. Vaikka näiden kaikkien mielessä täällä on niin kauhean samyi, ettei täällä voi tällä kelillä pyöräillä, mutta nepä voidaan. Sinne jäi Tabino-hotelli ja täytyy sanoa, että mitä tässä? Tässä on tähän kielletty ajosuunta. Ei mennä sinne. Mennään tänne. No onpas tarkkaa. Joo. Ja sitten jos tuutte Kurashikeen käymään, niin tässä Teppansion. Maailmankaikkeuden parasta ruokaa. Kyllä. Ihan ykkösruokaa. Ihan mielettömän hyvää. Katsotaan nyt. Maailmanluokan baari, jos haluaa hyvin syödä. Kyllä. Näin mettäkulmalla. Joo, ja ei ole mettäkulmalaisittain ilmastuna. Eikä ole ruuhkia. Ohayou gozaimasu. Arigatou. Niin mikä se oli tämä hyvää huomenta? Ohayou gozaimasu. Ohayou gozaimasu. Ohayou. Ai niin, se oli se osavaltio. Kyllä. Ja tässä ihan sattumanvaraisia osavaltio täällä heilumassa. Sitten se Hawaii! se toivotti meille sitten tsemppiä. Tennessee! Louisiana! Noin, nyt näyttää, että 81,9 on jäljellä matkaa ja siihen muutama harhaanajo, niin se on joku 85. Tänään ei ole tuulta luvassa, kun nämä kassaavat lehtiä näin pienille, näin siistiin kasoihin. Ohayou gozaimasu. Ohayou. Kalifornia. Minulla on vähän semmoinen veikkaus, että ne ei ollut mitään kaupungin työntekijöitä, vaan siellä oli tullut eläkeläiset talkoilemaan ihan itsekseen. Ja automaatti. No eiköhän sieltä vielä tule automaattia. Joo. Että jos ja kun sattuu, niin sitten pysäyttää. Ja nythän me emme puhu siis pankkiautomaatista, vaan... Tässä on yksi. Mitä? Vaan puhutaan tietysti juoma-automaatista. Onko se mitä meillä siellä on? Mätsi ja tommonen purkki. Se on kyllä hankala se purkki. No niin on joo. Toi oli ihan hyvä toi. Ei, koita, toi on eri.
Teetä noi on molemmat. Seuraava automatska. Mennään joo. Jos ei tuolle ruuvattava kansi. Ei sillä tee. Kyllä näitä tulee. Laitoin avustukset pois kokonansa, että säästyy akkua. Sielläkin oli jo automaatti, mutta ei ollut kuin purkkismätsiä. Joo. Eläkä. Eikö se varmaan sen Mummo pysäköimä? vauhissa. Joo, mummot on täällä vaarallisimpia. Jostakin luin, että ne aiheuttaa täällä suurimman osan onnettomuuksista, noi vanhukset. Ja kun katsoo etenkin noiden mummojen ajamista, niin ne ei kyllä paljon kattele, että sitten taas nuo papat täällä, niin ne taas tuntuu ajavan taas sitten niin kuin yltiöhiljaa ja varovaisesti, että mutta mummot menee enempi korvakuulolta. Joo, en tiedä, oliko Respan poika, oliko koskaan saanut keissaa, mutta tänään sai. Joo. Aamun vuorossa. Aamun vuorossa, joo. Oli niin hyvä palvelu, että vielä löytyi keissapatukkaa laukusta ja annettiin ja kiiteltiin, että oli hyvä kokemus. Täytyy sanoa, että tekisi mieli tulla joskus uudestaan Kurashikiin, koska on ollut todella miellyttävä kokemus tämä. Niin, nyt muuttuu tämä pyörätie tyypilliseksi japanilaiseksi pyörätieksi, eli heinää kasvaa ja kuoppia on. Mutta kunhan päästään ulos kaupungista, niin eiköhän tässä taas sitten siirrytä ihan tien laitaan ajelemaan. Että minkälaiset nousut tässä on? tää nousee tonne jonnekin vähän yli 100. Ja sitten sen jälkeen onkin ihan järjettömän pitkää, todella pitkää, monta kymmentä kilometriä ihan tasasta. Aha, nyt tuli vähän jyrkempi pätkä. Laitetaan täydet avustukset. Joo, kyllähän täällä Japanissa pärjäisi manuaalifillarillakin, mutta kyllä tää sähköfillari niin helpottaa kyllä elämää. Varsinkin tälleen kun on enemmän kampetta. Mäen päällä ollaan ja sitten no tonnehan ei saa kääntyä. No niin, uusiksi menee tämä meidän reititys, katsotaan. En tonne saa ja tuolta pääsee, tää menee samalle, hyvä. Ihan jonkun verran on noita tommosia, että on joskus mennyt tie tai sit se on joku tommonen suljettu tie tai semmonen ja sit joudutaan ottaa uusi lenkki ja sen takia tohon ei ihan täysin voi luottaa tohon meidän matka-arvioon aina silloin kun lähtee liikkeelle. Oho, täällähän on melkoinen mäki. Ei se ihme, että se näyttää tuossa käyrällä melko jyrkältä. Olisi ollut kovempi homma tähän suuntaan polkea ylös. Nyt päästikö se sileälle asteelle? Oi, että on kiva ajaa. No, tää loppuu tohon. Hajoako samassa? Hajo. Texas. Tää miettii, että ihme turistia, kuka joka pakko on moikata aina kun vastaan tulee. Joo. Samanlaisia kuin tuolla Ylläksellä. Sekin on, kun sä olet hiihtänyt niin paljon Ylläksellä, sä olet tottunut tuohon, että kaikkia pitää moikata. Kyllä. Aina kun urheillaan, niin silloin pitää morjestaa. 20 metrin päästä ottaa tiukka katsekontakti vastaan tulevaan, että sattuuko tuntemaan. Olisiko nähnyt baarissa eilen illalla? Joo. Haikaroita oikealla, tuossa ajan päällä. Ai kato, niin onkin. Sinne lähti haikarat. Toinen lähtee kohta. Noin. Sen takia japanilaisia on niin paljon, kun täällä on näin mahdottomasti noita haikaroita. Se on totta. Meidän on aina kiva ottaa kuvia. Mikään ei ole niin hieno kuin työnteko, kun sitä voi seurata sivusta. Joo, täällä kyllä ahkeroidaan sunnuntaina kovasti, kun on vapaapäivä, niin on näissä haravointihommissa porukka. Ja selkeästikin on täällä niinku puistoissa. Kun niillä ei tietysti niiden omien pihoja ole mitä haravoida, niin sitten ne pääsee puistoa haravoimaan. Nyt minä keksin sen, että miksi ne on tuolla näin sunnuntaina paljon haravoimassa.
No, Kellään ei ole omaa pihaa mitä haravoida, kun ne on täynnä puita ja ovat niin pieniä, niin ihmisillä on haravoimisen tarve. Se on vähän niin kuin meilläkin siinä naapurissa, kun on noita mökkilöitä. Niin vaikka siellä käy aura, niin yksi äijä siinä, niin aina kun se on mökillä, niin se vähänkään on lunta, niin se on heti aamusta kolaamassa. kauhealla hopulla, että kerkiää ennen Se kerkeää lumiauraa. ennen lumiauraa. Sitten kaikki nuo polkee satulla. Satulla niin alhaalla kuin sen vain saa. Niin. Se on kyllä jännää. Niin on polvet leveämmällä kuin hartiat, kun ne polkee pyörää. Joo, se on erikoista. Mutta tietysti se voi sitten tuntua, jos ne tottunut sellaiseen, niin sitten kun ollaan tässä saatu millaisia matkoja on pyöräilty, niin se ihme, että ne ihmettelee. Jos se johtuu siitä, kun niillä on niin matala pöyäkki, että niillä on polvet valmiiksi koukussa. Nyt pitäisi olla sitten tasasta hyvin pitkää. Monta kilometriä, niin ei varsinaisia mäkiä pitäisi löytyä. Tälle reissulle tulee 450 kilometriä täyteen. Nyt. No onhan täällä mäkiä, kartta huijaa. Joo, petetty. Kyllä. Ne tulee antamaan matkatoimistolle palautetta tästä. Taas kun olisi onkivehkeet mukana. Siitä No tuo nyt kuulee. ei ihan. Tuo saattaa espoolaisesta näyttää ongittavalta vejeltä, mutta ei minusta. Tässä olisi kato näppärä, voisi suoraan auton takakonttiin heittää kaikki mitä tuolta nousee. Ainakin purkissa on mätsiä, mutta purkkia ei huolita. No onpas nyt. Mokarisvettiä on täällä. Se on kyllä pahaa. Toissa on kyllä real codea, se oli ihan juomakelpoista. Joo. Vähän makeaa, mutta ei se nyt ehkä haittaa tässä pyöräillessä, että saa jotakin sokeria siitä. Siinä on kaakaota kanssa. On varmaan kuumaa kaakaota. Joo, kuuma kaakao. Kaikkia ne keksii. Vesa on meillä tää niinku ylimmäinen automaatin käyttäjä, niin Ammattitaitoinen. kyllä. Jokainen tekee mitä osaa. Minä navigoin ja saan aina meille muutaman kilometrin lisää päivälle. Mutta Vesa saa joka kerta sitä mitä halutaan tuota automaatista. Melkein joka kerta. Melkein joka kerta. Tämä on yksi 10 automaatti. On, joo. Nyt sanoisin, että on suoran pätkää. Tän tasaiselle on voitu tehdä. Ei ole tarvinnut luonnonmuodoista pohdistella tai välittää, niin on kyllä aika tämmöistä niinku suoraa tietä saatu aikaan myös Japanissa, vaikka muuten on koko aika kääntynyt jonnekin. Niin tässä on nyt tämmönen paikallinen Pohjanmaa, mikä on sitten rakennettu täyteen. Tuolta näyttää ruutuasemakaava. Nämä on justi se niinku oikeita ruutuja eikä mitään. Kato. Joo. Siinä kato pellolle on rakennettu, niin on helppo pistää neliöitä. Joo, eikä ollut heittoa neliöissä. Ei. Vielä täällä nyt on joku ruutu vielä rakentamatta, mutta oletettavasti täytyy jollakin aikavälillä. Oikealle mennään tästä. Mikähän muuri se sieltä tulee vastaan? Siinä on tommonen näin, ettei etelä-japanilaiset pääse Pohjois-Japaniin. Etelä-japanilaiset on niinku bad hombres. Aikata oli täällä portti kuitenkin. Tähän rakennetaan kato muuria, ettei etelä-japanilaiset pääse tonne pohjoiseen. Se on oikein. Joo. En tiedä miksi, mutta jotenkin tuntuu oikein olla oikein. Eikö se samaa mieltä? Tälle päivälle riittää kyllä tätä suoran pätkää. Aina välillä käännytään jonnekin ja sitten on taas uusi viivasuora tienpätkä. Katos, nyt otetaan uusi kuva kaivon kannesta. Älä ajaa päälle, kun mä en saa kuvaa siitä.
Jos ette tiedä missä Japanissa olette, niin katsokaa näitä, mistä saa palokunta vettä. Tosin tässä ei lue länsimaisin kirjaimin, että Tuo Japanin VPK-laisille selvä merkki, että tästä vettä. Kyllä. Vanhana VPK-laisena tunnistan. Joo. Se täytyy olla yksinkertaiset Mutta merkit. noin muut kannet, niin ne ei ole kyllä ne ei ole väreissä. Nyt ollaan vähän niinku enempi kaupunkimaisemissa. Ja tässä on niinku suurkaupunkia jää tonne etuvasemmalle, ei kyllä näy tähän, mutta ollaan me ihan kaupungissa nyt. Mikäs tämä nyt oli? Tokio? Ei ollut Tokio. Ei Tokio, Tokihamaa. Mikä tämä oli? Okayama. Okayama. Okayama muuten luki niissä siinä kaivon kannessakin jo, että Joo. Okayamassa ollaan. Erilaista toisaalta kuin Suomessa, että jos siellä Suomessa polkisit matkaa 600 kilometriä, niin siitä olisi 550 kilometriä pelkkää rääsikköä. No se on kyllä totta, että tässä on nähty tätä asutusta aika paljon. Joo. Ja kaikenlaista. Muutenkin muuttunut kyllä maisema todella paljon. Mitä isompiakin siltoja nähty. Kun täällä on kova pakokaasuhajus. Ja se maski, mikä sillä yhdellä pyöräilijällä oli, niin ihan toimiva. Niin tuossa täytyy myydä tämmöisiä lemmenlääkkeitä. Niin. Kyllä se on selvästi Japanin Johanna silloin. On, kyllä. Aivan selkeä homma. Täytyy olla. Kyllä. Pitkät on suorat täällä. Oh. Kun muualla on ollut niin mutkikasta, niin täällä ei. Joo, on sitä vain saanut sarvista käännellä välillä. Ei se haittaa välillä, vaikka mennään suoraan. Joo, kun on ollut silleen, että muutaman 10 metrin välein risteystä, niin tämä on ihan mukava vaihtelu kyllä. Kun oli niitä puhetta niistä haitaroiden määrästä ja niin siinä sen näkee, siellä on todisteita. Siellä tulee japanilaislapsi haikaran nopassa. Tuosta meinaan päin kuva. Noin. Aletaan olla Okayaman ohi. Tää ei ole nyt kentästä tuo pohjois-eteläsuuntainen näkyy, mistä mennään. Eli Kurashikista lähdettiin ja Okayaman ohi ollaan 30 kilometriä ollaan tultu, 52 jäljellä. Ja tuonne mennään sitten. Ako siellä meitä odottaa. Katsotaan minkälaista elevationia. Aika maltillista on just ennen sit kun päästään perille, niin siinä on semmonen yksi jyrkempi nousu, mutta muuten on aika tasaista pitkät pätkät niin kuin on ollut tähänkin saakka tässä näin alkunousua lukuun ottamatta. Mulla 77 Vesalla 72 pinnaa akkua jäljellä, aika hyvä tilanne, 51,8 jäljellä, eli sillähän pitäisi päästä tässä mun... No mitä meillä oli vielä? 50? 50. Joo. Mitä tää lupailee nyt rangia. No 182 näyttää mulle nyt rangeksi, että se on vähän ehkä lievää optimismia havaittavissa. Ja sitten se alkaa taas kohta ruokapaikkaa katsomaan. Joo. Tosin nyt oli sen verran paljon parempi aamupala, että kesti pidemmän aikaa ajoa ennen kuin alkoi tulla nälän tunnetta. Mä luulen vähän, että tässä ei mennä nyt ihan niinku hollilla taida olla. No tossa olisi tommonen 4.1 saanut ja maru, joka suljetaan kello 20 ja mennään sinne. Se oli kiinni se ravintola. Katsotaan löytyykö seuraavaa. Tässä pitäisi olla monta. Tämä on joku leipomo, siellä on pelkkiä herkkuja. Okei, no sitten ei mennä. Ei ruuassa hajuakaan. Joo, no niin. Hienon näköisiä herkkuja ja Joo, mutta ei hyvät kyllä... oli tuoksut, mutta ei niillä nälkä lähde. Joo. Kyllä kahviloita silloin tulee tyrkyllä, kun Niin. ruokaa hakkee. Tuolla mennäänkö tonne kokoon?
Jos toi olisi auki, niin... Hei, vihreät, mennään yli. Karrihaus, semmosessa meillä vielä käytykään. Joo. Ainakin tässä on autoja parkissa, jos ei muuta. Näyttää, että on sähköäkin tarjossa. Oikein erikseen. No niin. Koiria ei saa mennä eikä röökiä. Karrit on syöty ja oli Kyllä tämä Hesen ja Mäkkärin voittaa. Tulipa kyllä ne olo. Ei pysty kaikkea syömään. Ihan oli hyvät maut. Mutta aika tanakka satsi, vaikka tehtiin vain tommoset peruseväät. Siellä on jollakin fatbike. Se on niinku puoli fatbike, kun eturengas on kapeampi. Joo, niin on. Se on tämmönen karko. Mahtuu enempi tämmöstä lastia kyytiin. Joo, siihen mennään kyllä tavaraa. Jaha, katsotaan sitten. Taisi olla tänne päin. Olikohan se tuo paloauto, mikä huuteli? Joo, ilmeisesti. Kauhea, kun tuli tämmönen kylläinen olo, me enää millään jaksa poljeskella nyt taas. Ja semmoinen, että voisi mennä sinne ruokalevolle. Ehkä se tästä kun vähän aikaa sotkee. Kattos aurinkoisen paikan ja heittäis nurtsille selälleen. Joo. Siinä saattaisi käydä äkkiä niin, että herättäisi sillä lailla, että alkaa pimeä tulla ja Joo, sitten ajeltaisiin valot päällä. 50 kilsaa. Niin. Tai 45 enää jäljellä. No niin. Mikähän se on tämä vaahtera? On se. Ehkä. Se vähän ei ole. Pienemmät lehdet. Tuossa on niinku rabarberissa lehet. Joo. Jos se on rabarberipuu. Oli tossa vaahteran lehtiä. On se vaahtera, joku vaahtera. Se on Japanin vaahtera. Siellä on komean värisiä. Nyt on ruskaa. Täällä on tämmöisiä ruskapuita. Tuli siellä alkumatkasta ei näin paljon ruskaa näkynyt missään. Lämmintä varmaan ainakin 15. On meillä tosi lämmin nyt. Tässä harkitsen, että pitäisikö ruveta strippaamaan, mutta vielä en ole alkanut. Me kaikki paikalliset täällä kauhuissaan, kun näin kylmällä kelillä pyöräillään, mutta ei tämä minusta kyllä. Tää on ollut oikein hyvä pyöräilykeli. Hiki on tullut, mutta ei pahasti. Nyt alkaa tasainen loppu. Nyt alkaa pikkuhiljaa aletaan hivuttautumaan sitten ylemmäksi. No niin, 41,7. Puolessa välissä. Bambumettään. Toisella puolella bambua, toisella puolella jotain muuta. Nyt on molemmin puolin bambua. Siinä on kivapa poikin. Paljon on täällä jokia. Se on varmaan kun on vuoria, niin sieltä sitten ollaan tälleen saarella, niin vettä sataa riittävän tiuhaan, niin sieltä on sitten mitä virrata alas. Tää on semmonen, mitä mä en ole niinku arvannut, että näitä kanavia on niinku täällä ihan tolkuttoman paljon. Siis niinku ihan kaikki paikat. Täällä varsinkin täällä, missä on niinku tasaisempaa, niin näitä on niinku vähän väliä ja talot on sitten näiden kanavien varrella. Ja nyt vedetään vähän riskillä teepaitaa päälle, niin kun oli niin kuuma, mutta heti meni aurinko pilveen. Ja siellä sitten alkoi tulla pilveä, että katsotaan kuin käy. Se oli saman tien kyllä. Joo, mutta 35 jäljellä, että ei tässä enää pahasti. Joo. Mikä maavara? Joo. Se tuskin on tarkoitettu liikennekäyttöön nyt. Vaikka siinä kilvet Se on onkin. jotakin rataa ihmeellisiä. Joo, kun siinä on noi valotkin teipattu umpeen. Niin. Se on rata-auto.
Mutta saa olla, ei pahasti saa olla töyssyjä radalla. Ei kyllä. Alkaa muuten plastiikin palasia lentelee. Kyllä. Siinä on isompi hautuumaa. On. Se ei ole varmaan yhden perheen se. Tai sitten on iso perhe. Niin, tai on iso perhe, se on toinen vaihtoehto. Mutta se on kyllä jännä, kun tällainen teollisuusalueen keskellä se on niinku, ei jotenkin... Se on tuntuu näin niinku suomalaisista, niinku, ei meillä olisi tuommoinen sijainti. Kuinkahan paljon porukkaa siellä on yhden kiven alla? Vaikea sanoa. Pakkia takaisin päälle, kun eihän se aurinko, se meni heti sinne pilveen. Ja... Se oli samaan tien kuin pisti. Joo, se oli kun työsin käden hihaan, niin silloin se meni pilveen ja siellä se on pysynyt sen jälkeen sitten. Tuossa ollaan menossa nyt alkaa muuttua vähän epätasaisemmaksi tämä loppupätkä sitten, että rapia 30 jäljellä. Mitä se oli? 33 on jäljellä. Mä vähän etukäteen harmittelin, että ehtiikö täällä ruska olemaan jo ohi, kun lueskelin, että se on aikaisemmin, mutta se on ilmeisesti tuolla pohjoisempana. Tänään on sitten nähty näitä ruskapuita. Muuten on niinku ihan jokunen, mutta siis nyt on noita tämmöisiä metsiä sitten ruskassa. Ei nyt mitenkään valtavan kirkkaan värisiä nyt montaakaan ole ollut, mutta onpa kuitenkin. Se, että jos olisi ollut kaikki lehdet pudonneet, niin sekään ei olisi kivaa, mutta ilmeisesti kaikki ei putoa ollenkaan. Siinä meni Shinkansen aika vauhilla. Tollaisi vähän nopeammin perillä. Se oli vähän vauhikkaampi kuin VR:n kaimansa. Kyllä. Loppu ne tasaiset. Oh. Ei olla enää Pohjanmaalla. Siinä on ollut kahvila. Käyhänkö kahvia? Kahvi kyllä tekisi terää. Kyllä. Noin. Finland. Finland. Nice. I like it. I like it very much. I cannot speak Finnish. Yeah. It's very easy to talk Finnish. It's very easy talk Finnish. Yeah, because you pronounce. For you. Yeah. Pronounce is what? Pronunciation is similar than in Japanese. Taas löytyi kahvila, tää alkaa käydä tavaksi. Nyt on semmonen kahvila, missä oli kahvila pitää käydä Helsingissä, mutta siitä on jo useampi 10 vuotta, mutta kovasti tykkäsi Suomesta, oli innoissaan kun kuuli, että tuli suomalaisia kylään. Katsotaan nyt, että minkälaista kahvia on luvassa nyt. Ja kahvi on nyt kahvilassa on ihan hyvä ja jotakin kakkua sieltä löytyi jääkaapista vielä. Että muita asiakkaitahan täällä nyt ei näy. Onneksi olemaan me. Paikan parhaat asiakkaat. Kyllä, Ainoat. Parhaat ja ainoat. Vesa tuossa kommentoi, että jatsis on ja niin on soinut joka paikassa, paitsi siellä yhdessä, missä oli paikallista diskojumppaa. Mutta muuten se on aina hissimusiikkia, aina kun ollaan kahvilassa. Tai ravintolassa. Aina tulee jätsiä. Joo, sitten tää on täällä pannut merkille, että hyvin monessa kahvilassa ja ravintolassa niin on kirjoja. Että voisit ottaa lukemista siitä, että voi tulla lukemaan. Vielä ei ole alettu lukemaan. Siinä etelisessä paikassa oli kirjasto. Se oli manga-kirjasto, siinä oli 1 000 000 kirjaa. Oli, siinä varmaan niin satoja ainakin. Ja niin, joo, niin, satoja ainakin. Yes, Noin. Tulee kotoinen olo, kun on arabian kupit. Very warm.
Okei. Arigato. Vesalla tuli perinteisesti, että lähtee luppa kiinni. Mulla ei käynyt, kun mä huomasin, kun Vesa lähti. Yritti lähteä. Yritti lähteä. Ota niin. Ja oli taas paikka. Siellä oli Suomi-faneja. Sielläkin. Joo. Turistiryhmissä palveluille häviää, mutta tällä kaikkialla muualla ne on aivan niinku tohkeissaan. Sai aivan suomalaisen makusta kahvia. Jopa liiankin suomalaisen makusta. Ja arabian kupista. Ja sitten antoi vielä meille ostoskassit matkaan siitä, niillä oli myynnissä niitä. Ne oli 500 jeniä, kun niillä oli hinta, niin antoi ne meille ilmaisesti kummallekin. Eli loppujen lopuksi ne laskuttiin, kun se oli 1400 jeniä, laskuttivat kahvista ja kakusta kertaa niin kuin kahdelta. Ja sitten vielä kahdelle tuli kassit mukaan, niin niille jäi 400. Ei ollut business heillä tämä nyt, mutta ilmeisesti päivästä tuli nyt mukava. Mun piti ihan varmistaa, että oliko se oikeasti yhteensä 1400. Mä olin ajattelin, että se olisi niin yhdeltä hengeltä ollut. Että, kun katsoin sitä hinnasta, että se kahvi oli 500 chipale ja niin, kakku täytyy olla sitten vain 200. Elikkä euro 20 kakun hinta. Joo, no, niin se meni. Mutta nyt sitten jatketaan taas matkaa. 29,2 enää jäljellä, että melkein ollaan perillä. Tuossa jos todettiin, että tää on itse asiassa tämmönen kaikkien paras pyöräilykeli tää, kun ei aurinko paista, niin ei tule kuuma, niin on semmonen sopiva, koska sitten taas jos alkaa aurinko paistaa, niin pitää alkaa ottaa takkia pois ja sitten kohta kun se menee kuitenkin pilven, niin sitten tulee kylmä, niin tää on ihan jees näin. Ei tule kylmää eikä hiki. Taas on joku tämmönen pikkukaupunki tai kyläinen, missä asutaan tiiviimmin. Ei kannata tosissaan jännittää, jos tulee tältä kaupunkeja läpi, kun täältä löytyy tämmösiä aika rauhallisia reittejä. Ei ihan sitä keskustasta törkkää läpi, niin nämä asuinalueethan on siis hyvin rauhallisia, niin niistä pääsee sitten kulkemaan mukavasti lävitte. Tiet on niin kapeita, ettei kukaan aja niillä kovaa. Niin ja 20 rajoitukset täällä. Mekin ajetaan itse asiassa ylinopeutta tässä, että toi jumbo vaan taitaa olla tommonen peliluola. Ja siinä lukee toi pachinko ja slot. Niin, ettei ole. En tiedä. Siellä näyttää olevan isot parkkitilatkin, että en tiedä. Mitä lie semmosia. Ja siinä lukee toi pachinko ja slot. Niin. Olen ymmärtänyt, että tässä maassa uhkapeli on kiellettyä, mutta sieltä jossakin joku oli, niin näytti, kun voitti palkintoja, niin ne osti ne palkinnot takaisin sitten rahalla. Niin ei ole uhkapeliä, kun voittaa vaan palkintoja. Joo. Että voi pitää nalle tai myydä ne takaisin. Siinä taas nähtiin, kuinka japanilainen liikenne pysähtyi, kun haluttiin vaihtaa kääntyä, niin sehän pysähtyi liikenne siihen ja odotti, että me käännymme. Niin, sitten taas näkee. Tämä on vaan näin sellainen, kun se tällainen alamäki koittaa sangen nopeasti aina tuon ylämään jälkeen. Tai aika usein niin se vähän niinku siellä on taas ihan kohta taas aina seuraava sit, jos tämmöistä mäkistä on, mutta niinhän se menee. Ei siinä mitään. Taas tullaan johonkin toiseen kylään, vuoren takaiseen kylään.
niin kattelin karttaa, yritin piirtää tosiaan semmoista, missä pääsi tasasta pitkin perille saakka, niin vähän huonosti oli, että sinänsä ihan ymmärrettävä, kun kattelee minkälaisia mäkiä tässä ympärillä on, että saattaa se olla vaikea ihan tasasta reittiä löytää. Minkäs me nyt tullaan? Tosta olisi kääntyä vasemmalle, käytetään tästä. Se Vesa siellä tulossa. Aloja, kuuleeks sä? Menitkö ylös vai alas tästä risteyksistä? Nyt mun alas olen tullut. Niin sinne mäen päältä. Mäen päältä alas. Joo, okei. Niin hyvä ylämäki toiseen suuntaan ja niin hyvä alamäki toiseen suuntaan, että nyt on kyllä otettava varmuus. Joo, kyllä. Joo, eikä mäkään tajunnut ollenkaan. Aina ollut liha peesissä ja sitten tuossa kohtaa en tajunnut katsoa taakse. Mä vaan miettimään tuossa alhaalla, kun ei näy, että tää varmaan soittaa ja sit se soitikin jo. Enää 19,6 kilometriä. Jäljellä 64,5 ajettu. Tämähän matka sujuu oikein mukavasti. Mukava väli on ollut kyllä tämäkin. Nähty monenlaista ja vielä ehditään näkemäänkin. Sieltä tulee nyt vastaan tommonen sinisillä huomiovaloilla varustettu auto. Täällähän poliisilla on punaiset valot, niin sinisiä valoja saa käyttää. Et Suomessa jos tommoset löysi, niin saattaa olla, että tulisi sitä soo. Mutta noita on aika paljon näkynyt täällä, että se on ilmeisen hienoa tunninkia. Tämä oli hieno reitti, mitä tullaan täältä. On kyllä vain hieno reitti. Hyvä meininki. 14,9 kilometriä jäljellä. Mulla on 50 pinnaa akkua. No hätä. Nyt voi ottaa akusta näihin lopun ylämäkiin kaiken irti. Sitä on tässä vedetty joinakin päivinä vesisateessa viimeiset kilometrit. Ja nyt näyttäisi vähän siltä, että tänään ei. Tänään näyttää hyvältä. On kyllä. Kaunista on. Heti se vaan tuommoinen vinossa tuleva auringon valo, niin se tekee monesta asiasta hyvin paljon kauniimpaa. Niin se vain tämäkin päivä kulunut. Mulla on vielä 49 pinnaa akkua, että ei olisi tarvinnut ladata. Mutta silleen, että ei jäänyt harmittamaan, etten ladannut. Se olisi meinaan ikävä silleen, niin tässä vaiheessa jos itsellä olisi 2% ja sulla se 30, niin kyllä se vaan taas muuttui maisema niin kuin melkoisesti, kun oli semmoista aivan tasasta ja nyt on tämmönen vuoristokylä melkein. Koko aika vain reitti kapenee. Mä niin kuin mentäisi jonkun rappusille, mutta ei me aivan. Täältä se vielä vain jatkuu. Joo. Aika kapeita alkaa ole. No niin, täältä päästään. Niin kuin minä juuri sanoin, että tuosta vaan huitastaan läpi. Tää on nyt ilmeisesti jotakin semmoista niinku aika vanhaa kulmakuntaa, että joo, ennen vanhaan ei ole tarvitse olla niin leveitä teitä. Siinä on autojen telttaleiri. Tässä on vähän apu. Noin. Joo. Kyllä riittää mäkeä. Ei ollut matchia. Ei on siellä vielä pienempi jäljellä, mutta
Nyt tulee melkoinen lasku. No niin, Ako on sitten näkyy jo kyltissä. Mut se on se meidän hotelli on jossain siellä kylän eteläpuolella. Ei on. Vielä yksi täysi akku. No johan nyt. Tämä se taitaa olla päivä vimonen nousu. Niin. Nyt sitten lasku kohti Hotlaa. Oli hyvä lasku taas. Nyt oli mukavat laskut, tommoset niinku kunnon tietä. Mutta toi on jännä, kun sitä tillarista on pakko mennä ohi, vaikka niinku sama vauhti. No sama meno se on täällä kuin Suomessakin, mutta on jännä, että tuolla muissa paikoissa niin sitä tillari on niinku ollut kuin kuningas, mutta tässä on nyt ollut semmonen viimeinen 15 kilometriä, että ei ole ollut. Tää on nyt tämmönen trendikäs tehdasmajoitus luvassa. Siellä kato yhdessä tommosessa tolpan päässä olevassa huoneessa on meidän Hotla sitten. Aamupala kalastetaan itse. Ei kun tossa menee joku tommonen. Katsotaas nyt. Tää menee nyt väärään. Katsotaas. Joo, ei mennä siitä, mennään tuolta. Joo. Otappa nyt. Ei tästä kyllä nyt mene. Pitääkö me sittenkin mennä sinne, joo. Sitä kanavan vierestä pitäisi mennä joku, mutta mennään katsoa, onko se sittenkin saattaa olla se. Onpa muuten lintua. Ja nyt ne lähti kaikki. No, sinne lähti. Sitten olisi saanut. Ja haukkoja lentää aivan minusta. Tästä ei oikein minusta mene. Vähän näyttää siltä, että ei mene. Ei kun meneekö? Kyllä se on niinku suljettu siitä. Toi on yltioptimismia. No toi mikä menee tosta noin, niin menee samaan suuntaan, niin mennään sieltä. No siitä varmaan päästäis jonnekin. Voidaan mä käydä kokeilee, mihin se menee. Joo, käydään kokeilemaan. No niin, offroadia ajetaan sitten. Noin. Katsotaan, onko se tämäkö se nyt sitten on. Hiljeviepö polku, mutta joo.
No joo, siis suunnilleen samaan suuntaan. Ei olla vielä sillä, missä pitäisi olla, mutta tässä mitään. Jos tuolta tieltä kääntään oikealle, niin me päästään takaisin samalle reitille. Jes, se alkaisi päivän reissu olla siinä ja Tojoko Inn Akossa ja paljon mä 87 mä oon jättänyt. Mitä mä sanoin? 84. 84,7 se oli se tämän päivän. Ihan hyvät reissut ja 469 nousumetriä, eli aika tasasta ollut. Muutama mäki tässä lopussa oli vähän mutta hieno päivä taas ja kelit oli loistavat. Ja aurinko paistaa jälleen. Ei kun seuraavaa videoa ja se on sitten Himeiin huomenna. Ja milloin lie sitten tämä seuraava video tulee, mutta siis me mennään huomenna. Morjesta!